No niin, tervetuloa Kaareojalle. Aloitetaan nämä kesän kaivukki pikkuhiljaa, tai täällä rengit aloittaa, ne oikeastaan on aloittanut jo. Ja periaatteessahan jatketaan siitä, mihin viime kesänä jäätiin. Ja tuosta nyt tehdään vähän avausta vaan. Eli viime kesän mun työmaahan oli tuossa noin. Ja nyt vedetään tästä suoraan auki tämä väli, jätetään se savi tuolta ja vähän varmaan täytyy fiilistellä, että mitä tuossa pintahiekassa on kanssa, että josko siinä jotakin kultaa vaikka olisi. Täältä löydettiin silloin viime vuonna se ihan hieno 0,4 grammanen tuosta pohjalta ja se savipatja menee jossain tuossa. Nyt etsitään sitä, että kairetaan tämmönen iso aukko tästä läpi aina tuonne 2011 vuoden monttuun itse asiassa. Ja täällä on nyt pari tämmöistä renkiä, tuossa ensimmäinen. Outosen Markki Lahdesta. Ja täällä on toinen vielä. Heikkilä Henri myöskin Lahdesta. No niin, meillä on tämmöisiä etelän vahvistuksia tullut tänne. Toivottavasti ne ei kovin veteliä ole, ei nämä ainakaan näytä siltä. Täällähän hiekka liikkuu ennen kuin on kerinyt tulla montulle itse, niin ei voi valittaa vielä ainakaan. Tässä vaan meidän on loppu tilaa kesken, nyt nakellaan tuonne. Siinä on vanhojen miesten joku läjä tuossa, mutta tässä on vähän tämmönen vaaran paikka, että kevättulma kun tulee tuolta kurroa pitkällä, niin se pesee nämä kaikki takaisin alas, mutta tehdään tuohon semmonen kiviläjä varmaankin stoppaamaan pahin heroive. Ja tietenkin tavoitehan on, että saataisiin tämän kesän aikana tämä kuoppa siihen malliin, että ei se haittaa, vaikka se ei sinne valahtaakin takaisin. Tässä ollaan nyt vähän kaiveltu pintamaita pois, että päästään tuonne kultamaihin pikkuhiljaa käsiksi. Tuolla on tosiaan tosi hyvä kuoppa ollut ja tästä pohjalta alkoi niin hyvin löytää, niin sitä luulisi tässä välilläkin on. Tuosta nyt muutama koevaskoille otettiin ja pikkusen katsottiin mitä siinä on, mutta ei mitään. Mutta nyt me otin sitten tuolta vähän syvempäätä tuolta noin. Alkoihan niitä tulemaan. En tiedä näkyykö tuo, mutta siinä on yksi ihan hyvän kokoinen ja tuommoinen vähän pienempi kaverina sillä. Mutta kyllä on syvällä. Kaivetaan vaan rohkeasti läpi ja toivottavasti saadaan hyvä iso kuoppa-aika, jos se muutu. Ja kyllä se pohjalla kultaakin on, ei sillä se tarvitse päällä. Ilta alkoi painamaan päälle siinä ja eihän siinä sitten mitään muuta kuin laiteltiin kaivuut hetkeksi paussille ja rengit halus kokeilla vähän tuota vaskailua, niin siinä tuli hyvä tilaisuus sitten koevaskailla vähän eri kerroksia siitä montusta. Iltaisin yleensä Kaireella vaan nautitaan saunasta ja ympäröivästä luonnosta. Ja siinä muuta voi tehdä kuin lepäillä ja kohti seuraavan päivän koitoksia. No niin, seuraava aamu ja me ollaan tähän saatu jo ränni rakennettua. Nyt mennään tällä 6-metrisellä teräsrännillä aluksi, koska sitä ei ole vielä käytetty. Ja... Mitä? Tarviiko tää imupuoli kiristyä? Tarvitsee. Se on siinä mökin eteisen penkin alla laatikko. Niin, tai siis siinä siis mikä se, terassi? Niin, se penkin alla on semmoinen puinen laatikko niin siellä. Niin, tämmönen systeemi nyt laitetaan, että kokeillaan tällä, tuo pitää vielä vähän hienosäätää varmaan ja katsoa miten se lähtee loiskimaan. Nyt meillä on toisin kuin pari vuotta sitten, niin meillä on tuo jarrumattokin viimein hankittu. Nyt se pitää leikata. Tuo joku teräase muuten. Ja ideahan on, että ruvetaan tästä roupimaan tuota vesirajaa kohti toivon mukaan. Hyvä kasa saa maata sitten varmasti nosteltua. Yllättävästä sateesta huolimatta tämä rännytyksen aloitus aina kesäisin on semmoinen tietynlainen tämmöinen tapahtuma itsessään, kun sitä viimein saadaan ränni kolisemaan ja kampetta menemään sitten läpi. Toki aina sitä pitää vaan toivoa, että siinä sorran seassa mitä sinne syötetään on myös jotain muutakin kuin tyhjää hiekkaa. No niin, ensimmäinen tommonen pieni rännitys suoritettu. Toki eihän siltä odotettavissakaan ole vielä tässä vaiheessa mitään, kun on niin pintamaita. Ei viitti alkaa sitten tässä jos samasen, mutta tää keli on äsken vähän ukkonenkin jyrehteli ja nakkas vettä pikkusen tuossa. Nyt sitten taas on hellepäivä. Vaihtelevaa keliä on. Mutta joo, pitää ruokatauko ja
vähän puhallellaan ja sitten lähdetään taas tuota Tonkinhan. Meidän pitää ehkä tuota ränniä vähän virittää se vähän. Ei tuntunut matot ja tai lähinnä tuo Expametin asettu ihan paikoilleen. Technical Problems tuli tosiaan, niin vanha ystävämme Pumppu sanoi taas vaihteeksi sopimuksen irti, todennäköisesti sama ongelma, mikä on jo 2 vuotta ollut. Menee tuo sakka siitä jotenkin tukkoon. En tiedä mikä siellä on, onko se sen tankin päällä se ihme sovitin, kun se on semmoista ihme, mitä hän lie sinkittyä ja terästä, että variseeko siitä irti jotakin paskaa, mikä tukkii sen, mutta nyt, tai se on ainakin epäilys, niin puretaan taas palasiksi ja katsotaan, mutta tämän verran tosiaan monttu edelleen pintamaita tuosta heitellään vielä pois. Pikkusen rautaa näkyy tulevan, että kyllä siellä vissiin joku hengetönkin varmaan seassa alkaa olla. No niin, tämä oli aika nopeasti diagnosoitu. Bensaletku irti, niin näin paljon tulee bensaa, vaikka tankki on täynnä. Ei pisaraa tuu bensaa läpi. Et sitten ruvetaan irrottelemaan tankkia ja tyhjätä bensa pois sieltä ja puhistetaan tuohon suudat. Ei siinä kai muuta vaan. Sillä välin kun toinen renki keksi hyvän tavan karkottaa paarmoja, päätin tankipuhdistuksen lisäksi vaihtaa myös siitä rapistuneen polttoaineletku. Vähän taistelua tämä vaati, mutta se on pikkusen eri kokoinen tuo alkuperäinen letku kuin tämä uusi. Niin ei meinannut mennä ihan paikoillaan, mutta tällä kertaa väkivalta toimii. Ei se ihan täydellinen ratkaisu ole. Katsotaan nyt. Nyt me tyhjennän tuo bensan takaisin tähän oikeaan tankkiin tai no tähän mitä me käytetään. Toivon mukaan se nyt pelaisi sitten. Ja pelasihan se oikein mainiosti tämän tankin putsaamisen jälkeen. Se on kyllä kumma homma, kun sinne sitten paskaa kertyy. Jostain sinne vaan ilmestyy jotakin ihmeen sakkaa. Saalishan ei ole ihan mikään maailman hienoa, mutta tää on pintamaista kuitenkin vasta ensimmäinen, olisiko tuossa 30-40 senttiä. About puoli metriä. Siinä oli vähän päällä semmoista ihmeen humusmättöä, niin siinä on joku 50 ainakin. Lupaus tulee vasta tuossa, niin tällainen tyypit äsken vähän ihmettelivät, että ensimmäiseen hippuja löytyy. Niin tää on vasta lupaus tulee vasta, että kun päästään tuosta vähän syvemmälle, niin sitten toivon mukaan niin alkaa olla per lapio tuon verran jotakuinkin. Kaivuita kurkata vielä tuon monttu tuosta äkkiä. Mä oikeastaan kierrän täältä sivukautta. Elikkä tämän näköinen setti me tässä pikkuhiljaa kairataan tältä 2010-11 montusta läpi tuonne päin. Ja koska me tuonne rännitetään maata, niin tää kanava jossain vaiheessa menee tukkoon, niin tästä sitten pääsee vesi huilaamaan tähän takaisin tänne kanavaan. Voi jatkaa kaivuuta tästä tuonne ylös tai vaihtaa siis tuonne sivulle ylös mökkiä kohti. Mutta tämä on tämmönen ensimmäisen kaivupäivän päätös olkoon tässä. Ja jos tämmönen räbeltely niin huvitti, niin painakaa peukkuja ja tilailla sitä kanavaakin myöskin saa, niin nähdään lisää vielä tommoista kultaakin. Noniin, moro!